No niin, hyvää päivää kaikille katsojille sinne ruudun toiselle puolelle. Nyt pitkästä aikaa video ja ollut tässä niin paljon töitä. 2 viikkoa töitä vielä jäljellä, niin pääsen lomille ja eiköhän sitä sitten vähän peristytä. Nyt te on ylityöt tehty ja luultavasti ei nyt ennen lomia tule enää överiä tehtyä. Tässä olisi hiukan tehdä tonnikala makaroni sotkua. Elikkä tässä olisi ainesosat sitten tähän meidän tonnikala makaroni sotkuun. Pistetään vielä toi ikkuna kiinni tosta, ettei tuu ylimääräistä pölyä. Elikkä siinä olisi vielä punainen paprika mukaan. Ui, mikäs täällä on? Joku on eksynyt tonne paprikan paikalle. Noi. No niin, jatketaanko, onko saatu voimajuomat nyt? Joo, tota. Siinä olisi ainesosat, elikkä nikse, tonnikalaa aurinkokukkaöljyssä, vähän Fire Demonia poppamieheltä ja punaista paprikaa ja ekstran jalapeno ja Hellmannsin aito majoneesi, todella hyvä. Ja sitten on Sweet Baby Race PPQ, todella hyvä. Sitten on Campino Macaroni, pientä makaronia. Niin siitä tehdään tommonen tonnikalan makaronin sötkytys, niin siitä saa hyvät evät ja ei tarvii lämmitellä seuraavana päivänä, kun ottaa töihin eväksi. Aletaan tekemään. Ja jos nämä mun videot kiinnostaa, niin painakaa siitä tuosta kohtaa klikkaatte, niin siitä pystyy tilaa kanavan. Ja tuosta kohtaa, kun painatte tykkään nappia, niin se auttaa kanssa mun kanavaa. Dori, siinä meillä on sitten vesi kiehumassa pikkuhiljaa, niin mä nyt pistän tätä öljyä yleensä aina tonne. En tiedä mikä muilla on tapana, mut mulla on tämmönen. Otetaan huikka välillä. Dodi. Elikkä sit kun se alkaa kiehua, niin pistetään makaronia. Tässä välissä sitten pilkotaan paprika. Siinä on paprika. Ja yllätys, jälleen kerran, että muutamina jotain unohtuu, eli sipuli. Sitten meidän terävä puukko. Tuolta noin vähän noita sisuksia tolleen. Veke. Siemenetkin kannattaa sitten ottaa tuolta sisältä pois. Sitten tuosta tuommoista pitempää slaissia. Muutama siemen näköjään jäi. Vaikka ei se nyt ihan vielä kiehu, niin mä oon kärsimätön, niin raadetaan tuonne. Sanotaan nyt kun tommonen noin 1,5 tuntia. Raadetaan vähän liikaa. Nyt ne kiehuu, eli tää on niinku 3-4 minuuttia, niin tää makaroni on
kypsä. Nämä on todella nopeita. No niin, siivi löydään sitten toi makaroni. Makaroni siivi löytyy. Tuonne noin. Kylmällä levyllä makaronit nytten, niin ensiksi pistetään paprika. Noin. Sit pistetään sipula. Noin. Siellä on paprika ja sipula. Sit ne sekoitetaan yhteen tosta. Sammutetaan toi levykin muuten. Sitten vähän Hellmannsia. Ruokalusikka. Siinä on semmonen 4-5 ruokalusikallista. Sweet paper reissi. Tommonen pieni. Vähän fire demoni. Vähän sekoitetaan. Yksi, kaksi, kolme, neljä, viisi, kuusi, seitsemän, kahdeksan, yhdeksän. Sit sekoitetaan välissä. Noin. Extra jalapeno. Aika hyvä makuna. Otetaan huikka välis. Noin. Kylläpäs lähtee hyvä tuoksu. Tuna fish. Suurimmat öljyt kaadettu pois. Mä alussa kuvassa oli vaan pari tonnikala purkkia, mutta mä päätin lisätä kolmannen vielä tähän annokseen. Tää on aika pieni kattila. Nyt ei tehty mitään järisyttävää isoa annosta. Semmonen. Kyllä tästä helposti syö pari päivää. Nyt me tarvitaan kyllä jotain jykevämpää sekoittajaa. Taas toi lusikka. Joo, tosiaan mä tein töihin tästä evästä ja mitä mä syön nytten. Joo. Siinä se olisi nyt hei sekoitettu ja kaikki raaka-aineet on siellä, mitä ei ole unohtunut, niin lähdetään syömään. Pistetään tosta vähän lautaselle. Oi oi, että näyttää hyvältä ja tuoksuu hyvältä. Olisi tarkoitus tossa
Huomenna kans kuvata vähän videoa, kuivataan jauhelihaa. Eräreissua varten, niin. Mutta ei siitä sen enempää. Mennään syömään. Dodi, hei. Tässä meillä olisi tää meidän tonnikalamakaroni annos. Todella hyvä. Mä oon tehnyt tää ennenkin. Kokeilkaa ihmeessä. Ja toinen janojuomo. Ui ui. Nam. Ui. Tota olisi voinut tuota PPQ-kastiketta olla vähän enemmän. Mutta ei se haittaa, sitä pystyy aina lisäämään. Niin. Mutta ei, tän enempää. Pistäkää kanavaa tilaukseen, jos tykkäsitte videosta ja ihmeessä laittakaa testiin. Todella hyvä. Mut ei mitään hei, näihin kuvia tunnen, niin se on moro. Getting spread on. We used to dance the night away, hang out.